Pikkuinen. No niin, rakkaat ystävät, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään meillä on haasteena, kuka aivastaa ensimmäisenä? Ja panoksena on 50€, kylmää rahaa. Kaikilla neljällä kilpailijalla on kamera. Ja tää aivastus pitää saada kameralle, muuten sitä ei saa. Kaikki mahdolliset keinot on käytössä. Sori, anteeksi, kuiskasi. Neljä kilpailijaa, neljä eri spottia, vankilasäännöt, miten ne spotit täältä otetaan. Ja idea tälle videolle tuli, mun Instagramissa on semmonen Reels, missä Taimi aivastaa Hiltusen poskeen. Siitä lähti tän videon idea. Taimi, jos et saa aikaisempia joulukalenterijaksoja vielä katsonut, ne löytyy tosta deskistä olevasta soittolistasta. Ja tärkeä juttu. Muista tilaa kanava. Mä tiedän, että siellä on ihmisiä, jotka katsoo näitä videoita, mutta ei ole vielä tilannut kanavaa. Tee se joulumielen nostattamiseksi. Tilaa kanava. Mä annan Lissu sulle nyt 50 tosta kommentista. Kaikkea kamaa matskua täältä kämpiltä saa käyttää. Onks jengillä selkeetä, että mihin te menette? No, okei, okay, no katsotaan, joo. Kuka menee mihinkin. Okei, let's go. Mä tiedän, mitä mä menen tekemään heti ekana. Tsemppii kaikille. Otetaan, laitetaan kello päälle. Tommilla aika. Sanotaanko, että jos tuntiin kukaan ei saa aivastettua, niin... Game is over. Game is over. Joo, hei. Aika lähtee NYT nyt. Okei, okay, mulla on plääni. Mä luulen, että tässä lähtee kaikki tonne. Mulla on kaikki kolme tuolla samassa tilassa. Taktisesti pysyn täällä keittiössä. Mä aivastin niinku aamulla. Mä tulen tänne Taimin kanssa tänne Hiltusen perään. Ei mä aivastuta yhtään. Mä en ole yhtään niinku miettinyt, miten mä voisin niinku aivastaa. Mä en niinku... Koska? Mä tiedän yhden jutun. Tiedän yhden jutun. Mun mielestä täällä yläkaapissa on höyheniä. Yritetään tehdä aivastustemppuja. Mulla on yksi semmonen ajatus, tää toimii myös aina. Popsipuikkoja, voi jumalista. Täällä on karkki. Kattokaa. Kato, Hillo laittaa jo tepsipuikkoja. Mua alkoi nyt jo niinku, teet sä aivastuttaa, kun mä tiedän tän. Miten sä laitat tepsipuikkoja? Siis millä mä voisin hutittaa omaa niitä? Tässä tämmönen niinku Taimin juustonaks. Mä suihkuttelen täällä tämmöstä hoitsikaa, mikä mun mielestä aina saa mut niinku ai... Nyt se ei tietenkään toimi, nyt kun mä aloin yritä. Miten voi pitää? Mä tulen aina niinku... Ei, miksi se joo? Hei mä tiedän, mua alkaa ajattua, kun mä otan vettä. Mitä sä teet? Mm-hmm. Mä tiedän, mun nenää. Mulla on hyvä idea. Mä menen alakertaan. Sit mä niinku... Tää ei toimi. Mä olisiko joku toinen tuote parempi? Hello darkness my old friend. Mä aivastin! Aivastiks se jo? Ihan easy. Mä aivastin! Aika! Tuliks sä siihen kameralle? Joo. Miten se noin nopee kävi? Ihan easy. Mitä sä teit? Mä laitan vanupuikot nenää. Vanupuikot nenää? Mä otin joo, mä näin. Vanupuikot nenää? Joo, topsipuikot. Se silleen kutittelee, niin... Sitten tulee aivastus. Niin. No paljon tässä meni aikaa nyt? Kaksi. Oletko sä kellon päälle? On, mut kello on tuolla. Siinä on 30 sekuntia. Dammit, mä hävisin. Oikeesti. Mut kello on... No ihan epäreilu, se saa aina itsensä aivastettu, kun sillä on allergia. Mulla tai Lissulla ei mitään allergioita varmaan, tai no ainakaan mulle jo. Siis voi... Ei tää video kerinyt edes alkaa. Voittaja on! Ei voi mitään, Hiltunen. Nyt osta sit vaikka
Osta vaikka meikkejä. No mä oon ihan hikkinen. Mut hei, tehdäänkö semmonen homma, että jos tää video saa 5000 tykkäystä, niin tehdään vielä sellainen osa. Kuka pieräsee ensin? En oo osallistua. No joo, se oli ehkä vitsi. Mutta yksi mikä voisi olla ihan hauska, niin 5000 tykkäystä, niin kuka itkee ensimmäisenä? Ai se on helppo. Voitta. Se on helppo. Onko helppo? No hei, haluatko nähdä oikeesti sen, että joku meistä itkee? Mä en usko, että se on niin helppo. Täytyy vähän riidellä sitten ne tunteisiin. Katso vaan joku video, missä joku koirakin eläimelle käy jotain. Niin. Joo. No mut hei, mikä olisi vielä semmonen joulukalenterin sopiva kisa, mikä tehdään? Jos ajatellaan, että pierut ja itkut on nyt no-no. Kiitos sulle, kun sä katsoit tän videon. Muista katsoa aiempia joulukalenterijaksoja ja tulevia jaksoja. Niin nähdään seuraavassa videossa. Yes. Adios. Moi moi. Hilo. Näytä mulle se, miten sä mukaan aivastat noin. No, pyörittelet niitä vaan siinä sun nenässä. Mä en niinku oikeesti usko, että on mahdollista. Ai et usko. Miten? Tänne ja sit pyöritellä. Niin. Ei jumala. Niin. Ja sä sanoit, et nää kyllä hauskaa yhitään. En mä pysty tekemään tätä. Ihan hirveen tuntusta. Miten sä pystyt kutittamaan niin kauan, että tulee aivasta? Mulla tulee tietysti oksennusrefleksi.